Niin, moro vaan kaikille, se Se on ois Hinkru täällä ja Krisu. Elikkä jo 3. kerta kun me yritetään tehdä tätä. Joka kerta on jotain ollut. Ei oo pystynyt kuvaamaan. kun sä kattoo mun kanifarmia. No venas nyt. Mä otan nää farmit täältä pois. Kaikki weedit. Mä en nyt oikein osu kukkiin. No, Smoke kukka everyday, para. nice. Tässä on lisää weedia. Noin. Potatoes. 1 peruna. Okei, 2. Lisää. Ja mulla ei oo tilaa mun invassa. Mikä sattuma. Smoke weed everyday, para. Perus Allu. Allu Dreams. Done. Missä se chesti oli? Mä en muista missä oli. Seurako peruna, seurako kananmuna. Häh? Mitä sä sekoilet? Tiedätkö mitä? Nyt tänne tuli joku uusi tyyppi. Jaa, 1 peruna lisää. Ei 2. Niin, hyvää porkkanaa. Just. Tää on hirveesti kaneja. Niin onkin, mä voin ottaa niitä kaneja. Mä menen tänne. Kata kani vaan seuraamaan. Ja... Pata! Kepillä. Tätä voi vastustaa porkkanan voimaa, kani. Ai niin. Ai, Ja... Pata! Porkkanan voimaa ja vastusta. Yeah. Mistä oikein seuraa porkkana enää? Um, Bataatti. jaha. Allu sekoilee. Get Empty. rekkani. Tonne vois Mä rektasin just kanin. Hei Allu, ruvetaan rakentaa tän villagen ympärille noita seiniä Mistä materiaalista? tästä. Mä sulle 2, 3 stäkkistä. Nais mennään sit. Uh, Mä alan Entä tästä niinku- rakentaa. Tästä näin. Kuin korkea? 3 blokkinen. Mä alan tästä. Sä... Hei. Joo. Okei. Ei vaan kun se tulee kattonut farmiin. Joo. Mä just kärsin sen. Niin kun menee sit tästä näin. Mä rakennan tänne suuntaan sitä. Ei, Pet, mene pois. Petit on tyhmiä. Laita kautta Pet remove. Sitten se lähtee pois. Tehdään 4 blokki. No, okei, jos meillä riittää blokit. Mulla tuli pieni ongelma. No, Tää tulee tämmönen vastaan. millainen mä en näe. You know. Eka. Sitten me joudutaan muuten F-claimaamaan koko alue. Joudutaankin. Ups. Siinä tulee se ongelma, kun sä oot kuollut niin paljon. You know. Powerit on kaikki hukassa. Nää puut joutuu hakkaa pois, ne tulee tielle. Tää voi sit olla vaikka 6 blokin korkona. Okei. Koska tää on tämmösiä kohtia, missä sun nousee ja sit menee taas alas. Mut loppukot koblet. Niin multakin. Ja meillä ei ole varmaan... No on tässä kohta puolet tästä. Voi mennä hakee piikin ja hakkaa. No, hae. Ja mä rakennan tää eka. No, just. Felsit on. Ja, ai niin, me joudutaan tehdä myös silleen. Tää varmaan stackin korkeuteen. Koska... Enderpearlilla pääsee. Tai niin korkeat ei Enderpearl pääse. Niin. Jotenka stacki. And that sucks. Aina mut loppuneen. Mä laitan homen muurin päällä. Täällä on joku solo-jäbä. Solo-miner. Joo, älä tuo sitten meidän beissiin. En tuo. Mulla on home. Joo.
Mä just katsoin ihan kun Blitz olisi ollut täällä meidän beississä. Sitten olisi tullut vähän kuset housua. Voi kautta. Joo, kautta. Se on kiva. Mikä se oli pet? Remove. Sä haluat sen pois. Ai remove pet vai pet remove? Pet remove. Ja sä haluat... Jaa! Nää jäi aika lähelle, että näis riittänyt. Tehdään maini tänne sisälle. Tähän voisi tulla. Sinne meni ja sinne kuoli. Ei se kuole. Muuten sulla ei Kuolee ole- aina. No periaatteessa joo. Nyt löytyi tämmöstä ihme jännää kiveä. Jaa. Villaa sain. Tai sain villaa siis. No niin löytyi koble, kiitos. Joo. Mä teen mainin tähän meidän paikkaan. Me varmaan tässä jaksossa etsitään myös timanttia. Joo. Tehdäänkö 15 minuutin jakso muuten? 10. Okay. Tästä tulee varmaan 2, nyt on jo 6 minuuttia nimittäin mennyt. Joo, ei se. No, ei se mitään. Voidaan tehdä kaksosainen. Jees. Eikö sä voit sit muuten leikkaa editointiohjelmaa pois? Kun en mä jaksa. Sä oot se on helppoa, no mä voin leikkaa sit. Jotain antaa videon mulle. Mä lähetän sen jotenkin sulle ja sitten... Sä voit lähettää Skypein kautta. Joo. Mä voisin ottaa sen videon. TP:t se mulle, tai mä Oota, mä hakkaan eka tässä koblea vähän, mulla on jo 1 täkki. No se varmaan riittää itse asiassa loppuun asti tekemiseen. Mä hakkaan nyt pikin loppuun. No joo, mulla on puinen pikki, että... Ja mä käytin kaikki goblet. Ja nyt mä löydän tätä outoa uutta blokkia vaan. Joo. Yes, iron! Finally! Ai Joo, täällä on paljon ironia. hakkas Sen olen säkin. huomannut kyllä. Ai siis se sanoi, ei oo paljon ironia muuten. Vai hä? Mä oon kaivannut täällä, mä oon aina nähnyt jotain iron blokkeja täällä. Miten sä oot nähnyt iron blokkeja? Ei kun siis, no kyllä sä varmaan tajusit mineraaleja. En. I don't understand you. No mut okei. No sovitaan sit niin. Sä oot nähnyt paljon ironia. Jes, mulla on tasan 3 kobleet. Mä saan uuden pikin. Great! Getting an upgrade. Mitä sä nyt skypetät mulle? Ei pysty just nyt kattoo. Joo, kato sit. Mä vaan laitoin sulle ihan jutun. Taas löytyy ironia. Okei, mä en oo sekin. Koska meillä ei just nyt ole mitään Iron Toolsia, jos mä etan Timu saada. Onko mä voisin lähteä maina ironia? Joo, mä löysin just, 4. Mä löysin just 8. Ei koota, jo 8. 8 mäkin löysin. 9. 9 tuli. Mä käyn hakee uunista ruokaa. Ja käyn sulattaa. Tää on chickeni. Lisää ironia. Kilit. Joo, nice. Aha, täällä... Ai niin, me ei olla torchitettu yhtään tätä. Tänne tulee spawnaihin ekaksi ihan sairaasti tyyppejä. Hei, pois mun huoneesta. Okei, sä saat olla siinä tän päällä. Mä löysin luolan. Hakkaa sit kooliikin. Meiltä on vähän niinku... out of power. Mä näen creeperin. No sehän on loistavaa. Tai se... Lisää ironia. Tai en mä nyt tiedä, onko se mitä hyvää siinä on, jos näkee creeperin. Mutta sulla on vikablokki, joo. Kun mä nyt etin sitä ironia täällä. Mihin mä laitoin mun... Avaa se nyt. Mitä tää on kunnon speed zombi? Onko se pieni zombi? Ei, se oli iso. Se on drugs. Tää on aika Uusi pelottava. drugs. Onko täällä on pieni zombi myös, joka perii ympyrä? No sehän on järkevä. Tai se löytää joku iron paikan. Tässä on varmaan niinku jotain 20 iron blokkia samassa mentys. Ei ne ole iron blokkeja vieläkään. Ei kun siis näitä mineraaleja. Mä sanon niitä blokkeiksi, mä en tiedä miksi. Mä saan yhden iron blokin. Mulla on 39 jo. Okei, se riittää vähäksi aikaa.
Ja mä oon hakannut niinku tätä samaa jo koko ajan. Oh shit. Sä löysit paljon. Nice. Mä teen HN. Pakko tehdä. Mä saan tehtyä meidän farme isommaksi. Mun pikki menee kohta rikki. No mä voin tehdä Iron Pickaxe myöhemmin. Mulla ei oo... Ai niin, mun piti tehdä torchejakin. Otetaan lisää. Mihin ne Herää pahvi, et sä voi noit ottaa pois. Vai otit sä? Ai niin, se oli mun uunit, jotka loppu siis. Sori, että kutsuin sua pahviksi. Mä menen hakkaan lisää. Mä torchitan vähän aluetta. 59 blokkia. Holy shit! Ainakin riittää. Juu, tätä riittää tätä ironia. Joo. Tää on hyvä, kun tää on kauhea kasa näitä skelejä. Meidän muurilla seisoo. Tipu pois. Ai niin, ne tulee tästä reiästä, mikä tässä on jäljellä. Niin. Ne kaikki jumat zombie. Ok, mulla stackia on vähän yli. Okei, hakkaa niin paljon kuin sitä. Oh shit! No mun pikki menee ihan just rikki. Noniin, tää vähän lagii. Mun pikki on ihan just rikki kyllä, et se ei siinä mitään. Mä suurennan meidän farmeja. Käyn nopeeta käseen. Mulla on 7. Zombi, me pois. Friendly soldier. Mitä sä teet? Mä hakkaan. Miten friendly soldier? Yes. Löydät sä jotain sotilaita sieltä vai? Vai hä? Mitä sieltä? Ei, skeleton tuli! Aha. Mulla on 2 helttiä. Nyt kyllä vähän chillataan ja syödään. Joo, se on tuo jumi, se haittaa. Onko stacki ja 3? Okei, ja mulla on vielä pari. Mulla on 10. Säkki 13. Okei, täällä on muuten vähän zombei. Jotka jahtaa villageria, mä suojan tätä. Ei, tuo auttaa. En mä pysty. Mä oon niin ei kun en mä enää oo love. Mä tukin tän muurin. Okei. Tää vittu asunkaan. Jätkä vaan ragees. Ei. Lopettiinko sä kuvaaminen? Mitä? Mä oon muuten kuvannut 12 minuuttia. Mä just kelasin sen. No. Ei, mä kuolin. Me lopetetaan tää episodi tähän, jotenka se olisi tältä osalta episode 1. Niin, se olisi tältä erää pariksi minuutiksi. Voi te lopettaa skellu. Moikka moi!